No niin, nyt lähdetään kuhakalaan. Uistellaan vähän kuhaa. Kamat kyytiin. Sitten lähdetään kalaa. Oli tosiaan joku 1,5 viikkoa sitten tai viikko sitten, kun mä kävin täällä. Niin olisikohan sitten ehkä jopa, sitten on varmaan 2 viikkoa ja. No jotain sellaista kuitenkin. Niin oli ihan hullu kuhasyönti. Mä sain niinku 2 kuhaa ylös. Mä en edes ollut kauaa, mä olin joku 2 tuntia. Ja mä sain 2 kuhaa ylös ja ihan sikamonta tärppiä, niin testataan meidän tai jos tulisi nyt tänään ehkä jotain. Testataan tällaista banaaniviehettä. Tällä on tullut aika hyvin kuhaa täällä. Se on vähän ottanut osumaan, mutta ei se mitään. Tuo on varmaan ihan ok vauhti. Nyt on kala muuten. Siellä on kalakin heti. Heti nappas. Ei mennyt kauaa. Just aloitteli. Siellä on varmaan kuhakin. Siis 2 minuuttia ja heti on kalakin. Se on aika varmasti kuha. Saisiko tuon haavin tosta? Ei oo varmaan mittakuha. Joo, aika pieneltä se näyttää. Juu, pieni kuha. Nätti. Ui. Ai että, siellä on eka kuha. Ei oo kyllä mitenkään mitta. Päästetään se menemään. Kyllä se siitä lähtee. No niin, lähes nyt. Sinne meni. Mä lopetan nyt kalastuksen, joten nähdään huomenna. Ei muuta. Heippa. Seuraava päivä. Jatkan kalastusta. Just aloitin soutelun. Joo, saas nähdä mitä nyt. Tuleisiko tänään sitä kuhaa. Vähän kovempi tuuli tänään kuin eilen. Kello on nyt jotain 8. Tai ainakin melkein 8, mutta jotain sellaista kuitenkin. Mä jatkan tosiaan tuolla banaaniviehellä. Se on hyvä mun mielestä täällä. Nyt on muuten kala kiinni. Yes. Siellä on kala. Mikäköhän se on? Kala. Tuntuu kuhalta, kun se ei oikein taistele vastaan. Mikä siellä tulee? Se saisinko mä ton haavi?
Mikä? Hyvän kokoinen kuha. Olisiko ruokakuha? Ei, ei! Ei, ei! Otin vähän jotenkin ton haavin tolleen, että se osui siihen niinku jäi viehäiseen tolleen. Se olisi pitänyt ehkä sieltä takapäin ottaa pyrstöstä. Otas pieni tauko. Laitetaan taas banaanivappu veteen. Noniin. Sitten jatketaan taas. Toivotaan kuhaa. No ei niinku ihan rauhassa tonne päin, niin hyvä tulee. En soora kovaa, kun tää tuuli auttaa mua. Noniin, nyt on kala kiinni. Näyttää aika pieneltä. Ei muuten ei oo pieni. Tuntuu painavalta. On oikeesti painava kala. Olisiko taas kuha? Mä en itse asiassa tiedä, onks tää minkä kone. Mulla ei oo mitään tietoa. Tuntuu. Tää kyllä vähän antaa vastusta. Mikä sieltä tulee? Onko se hauki? Kuha. Ei ku ahven. Vai mikä? Mikä tää on? Se on kuha pyrstöstä kiinni. Voi pikku kuhaa. Tuus tähän. Pieni kuha pyrstöstä kiinni. Ei hitsi. Luulin, että se oli iso. Noin. Kaunis kuha. Tommonen. Ei oo kyllä mittakala. En raske ottaa mittoja. Päästään tää kaveri nyt vapaaksi. Ui. Sehän lähti nopeet. Vähän lipsat käsistä. Jatketaan kalastusta. Pitää nyt toi nopea tosta vielä hoitaa. Joo. Semmonen nätti ahven. Ei voi muut sanoa. No, mut ei siinä. Komea. Taas jatketaan soutelua.
kiitos kun katsoit videon tänne asti. Mun pitänyt lopettaa tää video. Kello alkaa olla sen verran paljon ja tuulikin vähän yltyy ja kalakaan ei enää syö niin paljon. Niin tykkäätte videosta ja tilathan kanavan. Joo, eikä mulla muut. Heippa!